Se ensimmäinen tapaus oli vuonna 1938 toukokuun alkupuolella. Oli Malmin lentokentän vihkiäiset ja sinnekin minulla oli kunnia päästä kutsuvieraana. Se oli sikäli mukava tapaus, kun on hyväksi ystäväksi tullut entinen ilmavoimien lentäjä, joka oli siirtynyt siviilitöihin, mutta hän kuitenkin sai 2 kutsukorttia Malmin lentokentän vihkiäisiin ja halusi ottaa minut mukaan. Niin minähän hyvin mielelläni läksin ja siellä me oltiin sitten, ei eturivissä, mutta jo toisessa rivissä sitten istuttiin siellä ja ne juhlallisuudet katsottiin ja muuta. Niin kyllä se oli juhlava tapaus. Erikoinen juttu, mikä sieltä jäi mieleen ja oli yllättävää aivan, oli ensimmäisen kerran Suomessa näki helikopterin edeltäjän saksalaisten niin sanottu autokiro, joka lensi ja pysyi paikallaan ja nousi pystyyn ja alas ja taas meni eteenkin päin, mutta ei sillä vauhdilla, kun sitten myöhemmin parannetut painokset nämä helikopterit. Tämä oli semmoinen erikoistapaus, joka sieltä jäi mieleen. Olihan siellä monta muutakin mieleistä, mutta kuitenkin niin ei nyt sitten tule semmoista mainittavaa muuta kuin tämä. Seuraava erikoistapaus oli stadioni vihkiäiset, joissa sain kunnia olla kutsuvieraana. Se tuntuu harvinaiselta, että mitenkä minä sellaiseen olen päässyt, mutta se oli työmaa seurausta sikäli, että Metalliteos Oy:ssä tehtiin stadionin ravintolaan keittiön paljon noita ruostumattomasta teräksestä keittiökalusteita ja minä olin yhden vanhemman levysepän apulaisena ja hänen mukana sitten olin laittamassa niitä apulaina, kun ne vietiin paikalle ja sillä kostilla sitten saatiin mekin, kun kaikki, jotka osallistui stadionille meneviin töihin, niin jokainen sai kutsuvieraskortin stadionin vihkiäisiin sitten 12. päivä kesäkuuta 1938. Kun sinne mentiin, niin kyllä vieläkin muistan sen juhlavan tunteen. Mulla oli työkaveri, ikätoveri, jonka kanssa sitten myöhemmin oltiin sotaväessäkin yksissä ja samassa paikassa ja ryhmässä. Ja hänen kanssa sitten mentiin. Siellä ensimmäisen kerran täällä vihkiäistilaisuudessa Tullin ja Palloliiton ja yleensä niin sanotun Porvariliiton urheiluseurat ottivat yhteen. Ne olivat sopineet, että ne pelaa jalkapallo-ottelu. Minä en muista, oliko se, että 10+10 ne jaksot ja vai oliko 20 minuuttisia, mutta kuitenkin ei ne pitkiä ollut. Ja tasapeliin se päättyi. Ja tämä Savolaisen Armas Ama, niin kuin sanottiin, niin oli siinä joukkueessa mukana, että hän olisi ollut kyllä kutsuvieraana töittenkin puolesta, mutta hän oli myöskin tässä jalkapallojoukkueessa mukana, että tällaiset muistot on sitten jäänyt ja myöhemminkin se on kertautunut monet kerrat. Ja nyt kun on tulossa elokuussa tämä uusitun stadionin vihkiäiset, niin olisipa ihan mukava olla siellä todistamassa sitä, että olisin todennäköisesti aika harvinainen, joka oli jo ensimmäisessä stadionin vihkiäisissä ja tavallaan tämä uuden stadionin vihkiäisissä, niin tuskin siellä kovin suurta määrää sellaisia on mukana. Mutta aika näyttää, miten nyt sitten käy. Seuraava erikoismuisto, minkä minä muistan, niin on vuodelta 1940. Talvisota oli takana päin ja tämä välirauha-aika vietettiin sitten Lemillä. Asevelvollisuusaika jatkui meille ja me oltiin marraskuuhun saakka Lemillä. Ja sieltä sitten tietysti teki mieli vähän välillä lomillekin ja sille viisiä,
mutta lomia ei saanut, kun oliko, että pari sunnuntailomaa, kun sieltä oli, ja yksi sitten viikonloma, mikä kuului siihen ja ohjelmaan, ja mieli teki. No Puntiksella tietysti oli tilaisuus käydä, ja minä kyllä käytin sitä hyväkseni, kun mulla oli sellainen vakanssi, että minä pystyin järjestämään omat asiani sen mukaan, mitenkä halusin silloin, kun sitä aikaa tuli. Ja minäkin kävin Helsingissä jonkun kerran ja kävin ainakin pari kertaa Keski-Suomessakin pommilla matkustaa. Ja eihän mulla ollut lomaakaan, kun se piti olla sitten myöskin Puntiksella, mutta senkin minä pystyin se oma vakanssini perusteella järjestämään niin, että ei kaipausta tullut eikä kärryä siitä. Lemillä jalkaväen joukossa oli yksi Kokelas, joka oli tuon tulevan presidentti Rytin poika, Niilo Ryti. Ja tehtiin samoilla paikoilla, teetettiin töitä. Siellä hän teetti siinä pelloilla ja niityillä noita jalkaväkiasemia ja muita. Ja minä semmoisella Vinon kallion päälle tulenjohtoasemia paikkoja. Mutta sitten tutuksi tultiin sen verran, kun yksissä siinä porukalla kahviteltiin, että se nyt ei mikään erikoinen kaveri tullut, mutta kuitenkin, että tuttavaksi tuli. Ja hän kerran sitten sanoi, että hän perjantaina kahvilla kuoltiin, että hän lähtee huomenna Helsinkiin, niin mä sanoin, että niin minäkin lähden. Se oli nimittäin sellainen tapaus, kun minun lapsuuden kaveri, ikätoveri ja luokkatoveri koulussa ja muuta, hän tuli sinne Lemille divisioona esikuntaa kirjuriksi. Hän oli vänrikki silloin ja tuli kirjuriksi sinne ja no siitä oli meillä riemua ja sille viisiin. Ja se sanoikin sitten, kun tuli puhetta tästä puntismatkoista, niin että nyt ei tarvitse lomalitteroita eikä matkalippuja hankkia, että hän pystyy järjestämään ja niin kuin pystyikin. No se ei ollut tietysti oikein, mutta silloisissa oloissa katsottiin, että ei se ole keltään pois, että vaikka minä en niitä maksakaan ja Puntiksiin verrattuna sama juttu. Niin hän oli sitten saanut oikea sunnuntailomaa ja sitten lauantai-aamuna, kun bussi tuli Lappeenrannasta hakemaan näitä lomalaisia sotilaita Lappeenrantaan junalle, niin se ilmoitti, kun se tuli aika myöhään, Yrjö tuli sinne, niin sanoi, että nyt kävi sillä viisi, että hän ei pystynyt järjestämään sulle niitä, ei litteraa eikä junalippuja eikä muuta sellaista. Niin että jos hän olisi tehnyt, me olisi kärytty ja sen tietää, mitä siitä olisi seurannut. Että tai jää, mitä itse tykkää. Mä sanoin, ei se ensimmäinen kerta, kun minä olen Puntiksella matkustan. Ja että kyllä minä lähden ja niin, että lähdettiin ja tultiin Lappeenrannan asemalle ja siellä oli paljon väkeä jo oottamassa ja juna tuli Imatralta sitten ja se oli täys kun nuijalla lyöt, että siellä niitä rappujen kaiteissakin riippui miehiä ja muuta sellaista. Ja sitten kun kulki tuo konduktööri siitä ohitte, niin joku meistä kysyi sitten siltä, että no mitäs nyt tehdään, kun juna on niin täys, että ei ainuttakaan paikkaa ole. Ei edes toisessa luokassa yhtään paikkaa vapaana, niin konduktööri rykäsi vähän. Eikös herrolle sitten ensimmäinen luokka kelepaa? Me vähän äimistyttiin. Sinne oli yksi vaunu tuotu lisää, ettei ollut huomattu sinne jatkoon. Ja se oli ensimmäisen luokan vaunun. No sinnehän me ensimmäisenä heti törmättiin ja otettiin sieltä keskivaiheelta semmoinen loosi 6 hengen, siis 3 ja 3 istumet oli. Ja sinne mentiin istumaan ja no juna lähti aikanaan ja kulki hiljaa. Me ihmeteltiin, että mitähän varten on ensimmäisen luokan vaunut. Niille ei ole varmaan ollut muita vaunuja, niin ne on joutunut ottamaan. Ja se pysähtyi ensimmäiselle asemalle ja meni jonkun aikaa. Siihen ilmestyi Ukko-Pekka ja Ellen, presidenttipari, tunsi nämä eliitin edustajat, niin kuin sanotaan, niin tunsi myöskin. Ja no kaikki oltiin tietysti samassa porukassa ja samaan paikkaan me otettiin niin sitä 6 hengen paikoista 4 ja kun
tämä Swinhood-pariskunta ilmestyi sinne ja ne tunsivat nämä. Nehän riemastui heti ja tuli ovelle ja sanoi, eikö saada tulla samaan porukkaan, kun täällä on tätä tuttua väkeä. Ja totta kai se nyt oli selvä, että ne saa tulla. Ja no siinä sitten käteltiin ja se multakin kyseli moneen otteeseen Ukko-Pekka talvisodan kuulumisia ja kaikkea sellaista. Ja siinä sitten selvisi meille, että ehkä se onkin tämä, onko tämän takia otettu sitten se ensimmäisen luokan vaunu vai mikä, mutta se ei merkinnyt mitään. No siinä sitten juttua kävi kovastikin ja jonkun aikaa meni, niin ilmestyi konduktööri sitten sinne. No se riemastui kanssa ja Ukko-Pekka ja Ellen, kun ne oli tuttuja vanhoilta matkoilta. No ne kertoi siinä jo jonkun aikaa puolin ja toisin kuulumisia ja siinä semmoista oli. Ja minä jo siinä vaiheessa ajattelin, että enköhän minä nyt jo turvassa ole, että kun minä en lähtenyt mihinkään sitten piilottelemaan. Niin, ja jonkun hetken ne oli jutellut, niin konttori katsoi kelloa, että jaa, kyllä minun oli lähdettävä jatkamaan työtä ja hyvää matkaa teille kaikille. Tässä osastossa luonnollisesti kaikkien matkalippuasiat on kunnossa. Hyvää matkaa edelleenkin. Ja siihen minä olin hyvin tyytyväinen siihen lausuntoon, että ei tarvinnut jännittää enää. Ja niistä mentiin ja Helsinkiin tultiin ja monta kertaa jälkeenkin päin on aina sitten sanonut, että kyllä niin harvinaislaatuinen matka on, että ei varmaan tule toistumaan, eikä joku toinen ole päässyt varmasti, että kun pommilla matkustaa ja pummit puntiksella on ja presidenttipariskunta ja tämmöiset hienot eliittikaverit on matkaseurueena, niin kelpaa olla jonkun verran ylpeä, että kun on päässyt semmoiseen seuraan. Ja näin on sitten aina saanut monet sanomaan, että no kyllä ylpeä saat ollakin. Seuraava erikoistapaus on vuodelta 1946. Minä olin juuri silloin sitten pari viikkoa, ja se oli vuoden alkuaikaa, ja pari viikkoa aikaisemmin läpäissyt pääsykokeet Tampereen teknisen koulun kurssille. Ja sitten kun hyväksyttiin, että pääsin sinne, niin eihän se asunto tietysti heti järjestynyt. Siinä meni jokunen viikko aikaa ennen kuin löytyi ensinnäkin sellainen kaveri, jonka kanssa asuntoa rupeaa hakemaan ja sitten aikanaan sen asunnon saikin. Mutta siinä asuu sitten myöskin näiden vanhempien tytär, joka oli Tampereen Työväen teatterin kapellimestari ja pianisti ja muuta sellaista, niin Helvi Mäkinen. Hän asui silloin siinä huoneistossa oma osansa ja hän tuli tutuksi siinä vaiheessa jo sen verran, niin hän sitten, kun oli parisen viikkoa kulunut, niin hän kun tuli sitten jonakin iltana, hänellä oli 2 kutsukorttia ja hän antoi mulle ja sanoi, että hän ei tänne oikein kerkiäskään eikä häntä varsinaisesti kiinnostaisikaan, niin ota tämä ja jos joku kaveri löytää, niin voit mennä. Ja ne oli 2 kutsukorttia, kun silloin oli perustettu juuri Lenin museo Tampereen Työväen teatteriin sinne alakertaan. Ja tämän kutsuvieras avajaisiin oli nämä 2 kutsukorttia, jotka hän mulle antoi. No se on selvä, että ilomielihän minä tämmöiset otin vastaan. Ja sitten oli jo sen verran tullut tutuksi yksi kaveri, josta tuli myöhemmin hyväkin ystävä, että hänet otin mukaan ja no mentiin sinne sitten normaalisti ja ei kovin kauan oli keretty, olikohan se toisella seinustalla vasta oltiin kierrosta menossa siellä huoneistossa ja niin katsottiin ja niitä propagandatauluja ja kuvia ja muita sieltä seinältä, niin mun olkapäähän koputettiin takaa, kuului ääni, että kuulkaas, että kenraali eversti Andrei Zhdanov haluaisi kuulla teidän mielipiteenne tästä näyttelystä. Minä käännyin katsomaan ja katselin Hella Vuolijokea silmiin. Hän oli oppaana tällä kenraali eversti Zhdanovilla. Hän oli juuri
vähän aikaisemmin valittu Yleisradion johtajaksi. Ja haluaisi kysyä minun mielipiteen. Äimistyy minäkin, että mitähän tämä nyt on ja mitähän viisasta minä osaisin nyt sanoa, mutta sitten sanon vaan sitten, että ollaan vasta niin alkuvaiheessa, että ei ole vielä oikein täyttä käsitystä saatu, mutta vaikuttaa erittäin mielenkiintoiselta painosten ja spasiippa sieltä molemmat ja kätteli ja kiiteli ja toivotti hyvää jatkoa edelleenkin. Mä ajattelin, että no kylläpä siinäkin oli, että ei tuommoistakaan olisi voinut kuvitella, että tulee tapaamaan ja jollakin tapaa se niin kuin jäi koko sen tutustumiskierroksen sellaiseksi pääosaesittäjäksi koko se kohtaus. Ei siinä voinut muuta kuin ihmetellä, että olipas taas tämäkin aika sattu. Ja sitten viimeinen erikoistapaaminen, jonka minä haluan kertoa, on sekin Neuvostoliittoon liittyvä. Vuonna 1960 oli Moskovassa Suomen ensimmäiset teollisuusmessut ja Tikkakoski Oy oli mukana siellä luonnollisesti, koska tuo ompelukonekauppa, millä Tikkakoski eli, niin se myytiin 80% osti Neuvostoliitto aikaisemmin ja kun Neuvostoliitto oli saanut Tikkakosken omistukseensa sodan jälkeen saksalaisomaisuuden kautta, joka jo luovutettiin Neuvostoliitolle, niin Tikkakoskella oli läheiset suhteet sitäkin kautta, että siellä oltiin tietysti osallistuttiin ja sitten oli se oli tuolla Korkin puistossa niitä paviljonkeja, tällaisia messupaviljonkeja, niitä oli enemmänkin siellä ja yksi paviljonki oli siinä sitten niin kuin osittain meidän käytössä ja taisi olla kokonaankin. Ja sitten kun avajaispäivä oli ja määrätty päivä, niin päivää aikaisemmin, niin kuin tavallisesti aina on, niin oli kutsuvieraille päivä. Sitten minäkin istuin koneen ääressä ja semmoiselle paksulle velvetonikaankaalle kaksoisneulalla koruompelua ompelin ja siitä kun kulki niitä kutsuvieraita ohi, niin milloin välillä tuli, niin leikkasin pienen palan jollekin muistoksi niitä koruompelupalasia. Ja no sitten kun jotkut meinasivat pysähtyä vähäksi aikaa siihen katsomaan tarkemmin, tikkakonehan oli siellä erittäin suosittu kone, niin kuin ne itsekin sanovat, niin katsomaan, niin sieltä kuului takaa sieltä jo kovia komennuksia, että eteenpäin, vaikka minä en ymmärtänyt, mutta ne ymmärsi, jotka oli, niin ne jatko matkaa ja sitten taas meni tasaisesti vauhtia. Sitten rupesi yksi, kaksi ihmettelemään, että mikäs nyt on, kun yllättävän pitkään oli ollut samat siinä minun edessä. Minä en päätä nostanut sen kummemmin, minä ompelin vaan siinä enkä katsellut sen kummemmin mitään, ja että ketä siinä on edessä. Eikä kuulunut minkäänlaista komennusta, että eteenpäin. Ja minä ihmettelin ja nostin katseen, että mikä se on, niin Niina Rutseva, Nikita Rutsevan puoliso, katteli silmiin siinä. Niin eihän siinä sen kummempaa, kun minä ihmettelin vaan, että jaha, siinä meidän takana oli meidän muitakin sitten niitä, oli meidän toimitusjohtaja, pääjohtaja ja ketä siinä oli siinä takana ja tulkki. Sitten kun hän lähti siitä pois mä näin, että se lähti pois, niin otin ja leikkasin paljon pitemmän palasen. Hänelle annoin muistoksi käynnistä niitä koruompelunäytteitä erilaisia. Ja hän kiitti ja sanoi, että atsikka, harosi masina ja toivotteli kaikkea hyvää. Ja tuntui siltä, että ei ihmettä aika ole ohi, että kun tämmöisen kuuluisuuden pääsee vielä kohtaamaan ja jopa sananvaihtoonkin, vaikka minä tietysti kielellä, mutta tulkkihan siinä sitten selvitti ne vähät, mitä tarvittiin. Että tämä oli nyt niin kuin semmoinen viimeinen näistä tämmöisistä
myöhemmän ajan erikoistapauksista ja viimeiseksi sitten jäikin.